kenelle tahansa voi tapahtua mitä vaan, milloin vaan. Urheilijoille jopa koko uraan vaikuttavia sattumuksia voi tapahtua niin pelikentillä kuin niiden ulkopuolella. Ne voi vaikuttaa niin fyysiseen kuin henkiseen suorituskykyyn, vaikuttaa koko elämään, niin omaan kuin läheisimpien. Urheilijoilla riski loukkaantua peleissä tai harjoituksissa on muita suurempi. Sen me hyväksymme, kun mittaamme itsestämme maksimaalista suorituskykyä ja tavoittelemme tulosta. Liikumme ihmisen fysiikan äärirajoilla. Kaikessa tekemisessämme pyrimme aina turvallisuuteen, pitämään huolta itsestämme sekä kunnioittamaan kilpakumppaneitamme. Kaikista huolimatta joskus, vaikka kuinka niitä pyrimme välttämään, ikäviä asioita tapahtuu. Silloin emme halua olla yksin. Loukkaantuminen tai sairastuminen vaikuttaa vahvasti myös urheilijan lähipiiriin. Vaikutukset voivat olla monenlaisia ja vaikuttaa urheilun lisäksi myös esimerkiksi muuhun työelämään. Tällöin urheilija voi jäädä taloudellisesti tyhjän päälle ja elämä muuttuu todelliseksi taisteluksi. Salibändiin on perustettu Salibändin tukisäätiölainen vastuullisuusrahasto. Sen tarkoituksena on tukea urheilijoita, kun ikäviä asioita tapahtuu. Vastuullisuusrahaston on tarkoitus luoda turvaa salibändin pelaajille.